niin, tervetuloa taas vlogin pariin. Ja, tällä kertaa ajattelin puhua tällaisesta aiheesta, mistä jonkun verran kanssa multa kysytään ja minkä näkee niin kuin, olevan sellainen, niin kuin, että huudellaan vaikka suomalaisten kehittymisen perään sellaista, miksi se treenaa ulkomailla tai miksi se niin kuin mene harjoittelemaan ulkomaille tai et joku ei voi kehittyä, koska se harjoittelee Suomessa tai niin kuin tällaiseen huuteluun ja ulkomailla harjoitteluun. Niin ajattelin, jos kertoisin jotain niin kuin, omia mielipiteitä, visioita, kokemuksia. Itsellä on muutamia ulkomaanleirityksiä. Nuorena poikana olin reilun kuukauden Thaimaassa harjoittelemassa tällaisella thaimaalaisella training campillä. Sitten mä oon ollut vajaa 3 kuukautta Salt Lake Cityssä harjoittelemassa. Siihen aikaan siellä oli muun muassa Alex Stiebling harjoitteli just silloin valmistautunut koeraotteluun. Siellä oli Jeremy Horn, ketä siitä nousi sitten UFC:n 93 mestaruusotteluun. Siellä oli japanilaisia Pridein kautta Pankreistason ottelijoita. Ja sitten siihen leiritti aika paljon Oregonin Team Questi, että siellä harjoitteli muun muassa sellaiset no-namet kuin Ed Herman, Chris Leben, Nate Quarrey, jotain tällaisia näin. Matt Horowitz harjoitteli siellä tosiaan se Salt Lake Cityn leiri ja sitten pitkä viikonloppuleiri, oltiin Markuksen kanssa Hollannissa harjoittelemassa Gegard Mousasin kanssa ja sitten pidempi leiri olin Temekulassa Dan Hendersonin Team Questin harjoitusleirillä, missä Henderson valmistautui rampakeotteluun ja siellä oli niin kuin aasta yöhön jokainen vapauttelija, ketä ei ollut siinä rampaken valmistautumisleirissä, niin todennäköisesti oli siellä Hendersonin leirissä. Ei mikään niin kuin sellainen, etten voi sanoa, että tiedän niin kuin kaiken ulkomailla harjoittelusta ja niin kuin tosiaan, mutta ehkä nyt jotain sellaista näkemystä on tullut ja niin kuin, pikkasen mua ärsyttää sellainen, ei voi sanoa oikeastaan, että ärsyttää, mä vaan toivoisin, että se nuori parikymppinen vapaaottelija on varustettu riittävän hyvällä itsetunnolla, että se jaksaa olla välittämättä sellaisesta huutelusta, että mene sinne harjoittelemaan, että sä voi kehittyä täällä, että mene sinne muualle harjoittelemaan, koska melko todennäköisesti niillä huutelijoilla ei niin kuin ole niin kuin perinteisesti yhtään mitään käsitystä siitä, miten niin kuin kilpaurheilija harjoittelee, miten siellä ulkomailla, mihin niin kuin kovin niin kuin patistetaan lähtemään harjoitellaan tai niin kuin, että vaan tyydytään huutelemaan jotain tällaista niin kuin helppoa. Niin kuin monestikin niin kuin tällaisessa, niin kuin puhuin jo tässä harjoittelun totuudessa, että niin kuin on joku tällainen helppo slogani tai iskulause, että pitää mennä ulkomaille, mitä jauhetaan niin kauan, että siitä tulee tällainen yleisesti hyväksyttävä totuus sen kummemmin miettimättä, mitä se sitten niin kuin pitää sisällään. Vaikka esimerkiksi, että jos siellä ulkomailla harjoittelussa, tai jos on se ehdoton edellytys, niin mitkä niin kuin konkreettisesti on ne niin kuin fysiologiset asiat, mitkä siellä ulkomailla harjoittelussa on ne, mitkä kehittävät. Et eihän, niin kuin, ne samathan voi ihan yhtä hyvin tuoda sitten Suomeen, kun ne on niin kuin perannut ja analysoinut sen tilanteen. Mutta tämäkin vlogi
vaikuttaa taas venyvän tuntitolkulla, se ei vähän, jos tässä nyt etenisi, että pystyisi ymmärtämään amerikkalaista tällaista harjoittelukulttuuria tai tällaista training camp filosofiaa tai niin kuin, niin olisi hyvä olla jonkunlainen käsitys amerikkalaista yhteiskunnasta, niin kuin miten se koko järjestelmä on niin kuin rakentunut ja mitkä on ne niin kuin, että niin kuin mihin, millaiseen tilanteeseen se suomalainen treenituristi menee. Eli niin kuin hyvin pelkistetysti se tilanne on seuraavanlainen. Amerikassa paini on koululiikuntalaji. Ala-asteella niin kuin pakollisena liikuntamuotona sä alat painimaan. Periaatteessa koko koko väestöstä jokainen, joka on vähänkään kiinnostunut kamppailu-urheilusta, saa mahdollisuuden päästä hyvään valmennukseen niinku kamppailu-urheilussa. Eli jos se niinku pikku tyttö tai poika on vähänkään niinku kamppailu-urheilu suuntautunut, sen ei tarvi niinku ihmetellä, että joo, no mulla ei ole mitään muuta mahdollisuutta kuin alkaa hiihtää tai suunnistaan, vaan ei helvetti, toi kouluhan tarjoaa mulle, että se nyt vaan sattuu olemaan paini. Niin totta kai se niin kuin ajautuu siihen niin kuin painiin. Eli se seula, mihin ne niin kuin, kamppailulliset lahjakkuudet jäävät, on niin kuin Amerikassa, no ei nyt aukoton, mutta niin kuin erittäin hyvä. Että saadaan sieltä niin kuin ala-asteiästä niin kuin miljoona lahjakkuutta. Sen jälkeen se jatkuu se koko systeemi yläasteella. Jatkuvasti sä niin kuin opit painimaan, sä käyt painikilpailuissa, se jatkaa sen ala-asteen, yläasteen, lukion, yliopiston, niin jos siitä miljoonasta lahjakkuudesta, jos siitä on niin kuin 100 jäänyt jäljelle, niin siinä on silti niin kuin 100 ihan timantin kovaa lahjakkuutta ja niin kuin ne on jo sit niin kuin niin älyttömän kovia, että niin kuin se taso on niin kuin hurja. Ja sitten taas toisaalta niin kuin amerikkalaisessa tällaisessa harjoitusjärjestelmässä tulee vähän niin kuin sellainen aukko sen yliopiston jälkeen, että ne painijat monesti putoaa, niin kuin joko sä jäät valmentamaan sinne kouluun, tai sitten sä lopetat ja aloitat työelämän, tai nykyään sä siirryt vapaa-otteluun siihen, niin sitten vielä se niin kuin yksi karsintaporas siihen vapaa-otteluun, niin niistä 100, ketkä on jo sen niin kuin valtava mikroevoluutio käynyt läpi, niin niistä sitten vielä karsitaan se niin kuin siitä 100 vielä se 50 lahjakkainta siihen vapaaotteluun. Ja ne on siellä Team Questin Temekulan leirillä ne 50 tyyppiä, ja sinne sitten menee joku Mikko Rupponen, niin ei niin kuin sehän on ihan järjetön asetelma. Ei niinku mennä sinne ja noudattaa sitä niiden harjoitteluohjelmaa ja niinku miten niitä kavereita, kenellä on vaikka 1000 painiottelua, 1000 kilpailua ja niinku miljardi oikein tehtyä toistoa siinä painitekniikassa, niin, ja sitten pakosti ovat myös niin kuin liikunnallisesti niin lahjakkaita, että omaksuu sen vaikka pystyottelu sille, että kaveri näki sitä telkkarissa ja selittää, niin sitten se niin kuin jo niin kuin tulee sellas niin kuin haastajatason niin kuin ammattinyrkkeilijäksi siinä, että niin kuin nämä
sellaiseen systeemiin, että jos tämä on se systeemi, miten niin kuin, monet amerikkalaiset miten se yliopiston painiurheilukulttuuri pyörii ja siitä seurauksena miten monet niin kuin, painipohjaiset vapauttelun training campit pyörii niin kuin tältä pohjalta, niin tästä myös seuraa se, että siltä, ketä niin kuin valmentaa sitä viimeistä huippua, niin tosi ilkeästi sanottu, mutta ei edes hirveätä ammattitaitoa edellytetä, eikä se edes ole sen, että jos mä olisin valmentaja ja mulle tulisi niin kuin, tällaisen niin kuin myllyn läpikäyneitä, niin se ei siinä edes kannata, koska sitä niin kuin talent poolia sitä on niin tuhottomasti, niin ei siinä edes kannata alkaa niin kuin opettaa jollekin jotain niin kuin, tai niin kuin räätälöidä sitä harjoitusohjelmaa jollekin yksilölle, vaan siinä on ne 100 jätkää, heittää sinne vapaaotteluhanskat ja pistää kellon päälle ja lähtee kahville ja tulee katsoa, että ketkä 5 siellä on hengissä sen jälkeen, kun se erä on loppunut, niin ne 5 on aika saatanan kovia ukkoja. Ihan oikeasti on tällaista, että niin kuin, vaikka nyt se Team Questin Temekulan training campi, niin jos Suomessa olisi sellainen lahjakkuus kuin Sokutso, niin ei sitä olisi varaa täällä jauhaa niin kuin ylikuntoon ja hakkauttaa paskaksi ja niin kuin, moolavalit tai tällaiset, ketkä niin kuin, mutta amerikkalaisessa systeemissä sieltä lahjakkuutta, sitä vaan tulee uutta jatkuvasti lisää, niin ihan sama sinne ne sokutsot ja jauhetaan sinne ylikuntoon ja hakkautetaan raajarikoiksi. Ei, niin kuin, mitä se väli, eikä se toisaalta ole edes niin kuin valmentajan ammattitaidottomuutta, koska sitä väkeä on niin jumalattoman paljon, sitä superlahjakkuutta tulee ovista ja ikkunoista, kun ne kaikki niin kuin, yliopistonsa lopettaneet työttömäksi jääneet painijat haluaa vapaaottelijaksi, niin niitä on niin kuin tuhansittain. Ja ne on niin, kuin niin kamppailu-urheilu evoluution huippuja, että niin kuin, tosiaan sä heität sinne ne vapaotteluhanskat, niin ne itsekseen oppii siellä niin kuin dilasotasoiseksi pystyottelijoiksi. Ja niin kuin, se on niin kuin, se vääristää sitä, että niin kuin sitten Suomesta huudellaan, että niin kuin, että mä itse kunnioitan paljon enemmän sellaista niin kuin suomalaista valmennuskulttuuria, että meillä on niin kuin nolla lahjakkuutta. Meillä on niin kuin jotain niin kuin puolilahjakkuuksia, mutta koska me räätälöidään niitä harjoitusohjelmia ja niin kuin, sumplitaan ja niin kuin tehdään niin kuin, että ei välttämättä ole niin kuin, raakamateriaalia siihen parhaimpaan lopputulokseen, mutta silti me saadaan niin kuin jumalattoman hyviä ukkoja tuoda niin kuin kottikarju käypäällä arvometalli Brasilian jiu-jitsu ja lukkopainikisoista, että kyllähän täällä niin kuin tietotaito on ja niin kuin, Suomihan niin kuin varmaan väkilukuun suhteutettuna edelleenkin niin kuin painimitalitilastojen niin kuin kärkimaa. Et kyllähän täällä niin kuin tiedetään, miten niin kuin valmennetaan, ja mun mielestä tiedetään niin kuin jopa paremmin kuin sellaisessa massavalmennuksessa, mikä mun kokemus on monesta amerikkalaisesta training campista. Henkilökohtaisesti plus, mitä on niin kuin jutellut Amerikassa harjoitelleiden kavereiden tai niin kuin, no vaikka Temekulassa, mitä juttelin Moola Valinkaan, niin se esimerkiksi valitsi yliopiston painistipendinsä sen perusteella, että se niin kuin halusi vähän niin kuin löysempään ja niin kuin, ei niin kuin sellaiseen pelkistetyn yksinkertaiseen painivalmennukseen, vaan niin kuin enemmän sellaiseen niin kuin yksilöä huomioivaan ja niin kuin,
mun mielestä tässä menee kyllä niinku puurot ja vellit sekaisin niiltä huutelijoilta, ketkä niinku, haluaisi jokaisen suomalaisen lahjakkuuden harjoittelevan Amerikassa. Kenen kannattaisi lähteä, tai kannattaako ylipäätään lähteä ulkomaille harjoittelemaan? Ja niin kuin, mitkä on ne, niin kuin, miten siitä saisi niin kuin, sen niin kuin eniten hyötyä, niin ne on sellaisia, niin kuin, eli jos miettii, että harjoittelu koostuu oikein tehdyistä toistoista ja siihen olisi hyvä olla tietenkin niin kuin joku valmentaja, ketä valvoo, että sä teet oikein tehtyjä toistoja. Se on sellainen asia, mitä mun kokemusten mukaan todella huonosti pääsee esimerkiksi Amerikassa tekemään, koska se on sellaista massaharjoittelua, että kello päällä ja otetaan sparriin ja kuka on tunnin päästä hengissä, niin se pääsee UFC:hen. Se niin kuin tekninen harjoittelu pitäisi tehdä ennen sitä leiritystä tai sen leirityksen ulkopuolella. Sitten se kehittyminen kamppailu-urheilijana koostuu myös siitä kilpailemisesta. Siihen se, niin kuin, mä näkisin sen niin kuin ulkomailla leirityksen, niin kuin missä se raha on. On siinä, että pääsee ottamaan sellaisia kontrolliotteluita, niin kuin todella laadukkaita harjoitusvastustajia vastaan. Mutta ihmiselimistö menee todella nopeasti, niin kuin keskushermosto menee sellaiseen hermostolliseen tukkoon tai ylikuormitukseen tai jopa ylikuntoon. Jos, tästä mulla on niin kuin henkilökohtaisia kokemuksia, että jos niin kuin, aamulla ja illalla on niinku sparrit, mitkä on stressitasoltaan vastaan niinku sitä Fight Festivalin pääottelua ja niinku vastustajat on niinku suoraan se UFC 93 rosteri luetellaan läpi, niin siinä palaa todella nopeasti loppuun, et se on niinku aluksi siitä saa niinku todella suuren hyödyn, että se on niinku oikeastaan niinku jatkuvasti hyvää kontrolliottelusparreja, mutta nopeasti se keikahtaa siihen, että niinku sitä vaan menee niin tukkoon ja niinku ei se kääntyy itsensä vastaan. Eli jos ulkomailla harjoittelun hyvä puoli olisi se, että pääsee niinku testaamaan, ottaa sellaisia kontrolliotteluita, testisparreja niinku maailmantähtiä vastaan, mutta koska se on sellainen, niin kuin, että sitä ei voi loputtomiin jauhaa, ne olisi ne vaihtoehdot realiteetit, minkä ympärillä pitää pyöriä. Eli siis mun mielestä hyviä vaihtoehtoja olisi viikonloppuleirit Ruotsiin, viikonloppuleirit Venäjälle, viikonloppuleirit Hollantiin, Saksaan tai itse asiassa viikonloppuleirit ympäri Suomea. Se, että sä niinku kotioloista teet alle teknisen kynnyksen mahdollisimman paljon, mahdollisimman oikein menneitä toistoja ja sen jälkeen testaat ne kilpailuissa tai sitten niinku kontrolliotteluissa tällaisilla niinku viikonloppuleireillä, niin siinä mun mielestä saisi sen niinku hyödyn ihan yhtä 100-prosenttisesti kun mennä niinku hakkauttamaan itsensä ylikuntoon kuukausitolkulla sinne Amerikan Top Teamin salille. Tähän eli tämä olisi niinku se niinku periaatteessa fysiologinen peruste, niinku minkä takia kannattaa harjoitella ulkomailla. Mitä muita siihen sitten on niinku, mitä kannattaisi huomioida, niin nämä on taas niinku omia, niinku mitä itse
näin jälkikäteen miettii, että mitä olisi pitänyt tehdä tai niin kuin miten nyt tekisi, niin yksi on sellainen, että amerikkalaisessa valmennuskulttuurissa se ja koko yhteiskuntakin on sellainen niin kuin määrän ja niin kuin työmäärän. Eli jos joku tekee 60-tuntisen työviikon, niin se, ketä tekee 62-tuntisen työviikon, on ilman muuta parempi ihminen kuin se 60-tuntista työviikkoa tekevä. Saati sitten, jos joku tekee vain 40-tuntista työviikkoa, eikä ketään kiinnosta, mitä ne saa aikaan, vaan se niin kuin määrä ratkaisee sen niin kuin ihmisarvon ja sen paremmuuden ihmisenä. Niin tällaisessa yhteiskunnassa kasvaneet valmentajat, no mulle vaikka tuli sellainen kulttuurishokki, että yhdessä treenissä minä ja Mayhem Miller laitettiin vetää kilpaa leukoja. Ja mä aloin tehdä niin kuin ihan sellaisia normaaleja preussia ja Saksassa läpi meneviä niin kuin kisaleukoja. Ja Mayhem nytkyttää sellaista 15 sentin crossfit uimaliikettä. Ja niin mä pääsen ehkä siinä sitten kesken paineen muistaakseni. Tai jotenkin oli joku rangaistus siitä painesta tää leuvetokisa. Ja mä pääsen ehkä jonkun alle 10 leukaa ja Mayhem kiskoisiin jonkun 30 leukaa ja sitten niin kuin se saa taputukset selälle se voitti tämän. Ja mä olen ihan ihmeessä, niin tästä, että eihän sä saanut yhtään leukaa, että mä sentään vedin nämä 5 leukaa tästä näin, mutta tosiaan se niin kuin, mun kokemuksen mukaan määrä ajaa Amerikassa aina laadun ohi. Eli nyt kun se valmentaja tulee tällaisesta kulttuurista ja niin kuin, se antaa niille urheilijoille ihmisarvon käytännössä sen takia, kuinka monta erää ne, eli Amerikassa olisi tosi hienoa niin kuin sanoa, että joo, että me painittiin 105, eikä ketään kiinnostaisi, että joo, että mitä ne vitoset piti sisällään, että se olisi huomattavasti kovempi jätkä kuin se, ketä paini 35, vaikka se sitten olisi niiden 35 aikana pistänyt niin kuin salin parhaat tukot nippuun, tällaisissa olisi, ja sitten jos ne niin kuin urheilija itse niin kuin sooloilee tai niin kuin osoittaa tällaista niin kuin älykkyyttä tai niin kuin sanoo, että joo, että ei, nyt ei kannata ja nyt tuntuu huonolta ja mä jätän tähän, niin se saa niin kuin silmänräpäys tai käytännössä niin kuin heti se saa niin kuin laiskurin ja tällaisen, niin kuin, että joo, että se olisi hyvä, mutta se on vitu laiska ja se on niin kuin, niin, se on tuollainen niin kuin, että ei se jaksa harjoitella ja se on tuollainen selkärangaton vetelys, että tällaisiin tilanteisiin, ja tätä tilannetta totta kai vielä vääristää se, että no, amatööriottelijat pistää nyt korvat kiinni, mutta niin kuin, lääketieteellinen tuki on näillä huippuottelijoilla ehkä sen verran hapokkaammat kreatiinit, että myös siitä tulee tällainen vääristävä kuva, että niin kuin, ihmettelee siinä, että vittu kundit jaksaa niinku runtata noit niinku raivon vitosia aamulla ja illalla ja seuraavana aamuna ja seuraavana iltana ja itse oksentaa verta ja ripuloi niitä aamupuuroisia vessasta ja sanoo, että joo, et en mä jaksa, ja heti valmentaja on siinä kimpussa, että joo, että no, kyllä susta olisi voinut jotain tulla, mutta kun sä oot noin laiska, niin ei susta ikinä tule yhtään mitään. Jos tää on se realiteetti siinä harjoittelussa, niin yksi tällainen mutta tällainen niin kuin kikka kolmonen kiertää, tämä on ottaa oma valmentaja, eli tänne tulee sellainen parivaljakko, urheilija ja valmentaja, ja tämä niin kuin urheilija on ulkoistanut tämän laiskimuksen roolin tälle valmentajalle. Eli niin kuin, periaatteessa tämä urheilija niin kuin esittää, että joo, että mä kyllä tekisin, mutta sitten tämä valmentaja tulee sieltä sivusta ja sanoo tälle niin kuin leirin niin kuin head coachille, että joo, meidän Japi ei tänään sitten teekään mitään, mä oon niin kuin tulkinut sitä näin. Sellainen ruotsalainen kuin Per Eklund oli samaan aikaan täällä Temenkulas kuin minä, ja
silloin toimi tällainen systeemi hyvin, että ja se sanoi, että, jo, että ihan tarkoituksella sillä, että oma valmentaja mukana ja se valmentaja ottaa tämän, niin silloin se niin kuin, urheilija ei menetä niin kuin mitään sosiaalisia kontakteja ja mainettaan ja sitten se taas pystyy niin kuin naturaalina harjoittelemaan siinä niin kuin isojen poikien mukana, koska se niin kuin välillä pitää lepopäiviä siellä ja välillä ottaa iisisti. Niin tämä on niin kuin sellainen, muutenkin tietenkin olisi hyvä, että ei tarvitse mennä yksin sinne suureen maailmaan, että yleensä kaikissa tällaisissa stressaavissa tilanteissa sitä henkistä stressiä helpottaa se, että on joku niin kuin samanlaista kulttuurista ja niin kuin ketä puhuu omaa kieltä niin mukana. Tämä on yksi sellainen, että jos on menossa reissuun ja vain suinkin mahdollista, niin joku tällainen niin kuin, niin sanottu oma valmentaja mukaan siihen. Yksi vaihtoehto, miten niin kuin pystyy tällaiset samanlaisilla vähän niin kuin puljailemaan siinä, on se, että on joku niin vahva osa-alue, että sillä osa-alueella on vaan niin hyvä, että pystyy ottamaan vähän iisimmin siinä jossain osa-alueella. Esimerkiksi mä voisin kuvitella, että jos suomalaiset Brasilian jiu-jitsukat tai lukkopainijat lähtisivät johonkin ne leireilemään, niin täällä todennäköisesti on niin paljon tietotaitoa, että ne voisivat niin kuin siinä jossain osa-alueella ottaa sen verran iisisti, että ne saisi vähän palautumisaikaa siihen johonkin toiseen osa-alueeseen. Esimerkiksi toinen ruotsalainen oli täällä Temekulassa sellainen huippupystyukko kuin Jörgen Kruut, ja se tilitti tätä samaa, että kun se painissa runtattiin ihan kilon palasiksi, niin sitten se vähän niin kuin puljaili ja otti iisisti siinä niin kuin pystysparissa, että se pystyi säästelemään itteensä niihin, ja niin kuin, mut kuitenkin esitti silleen, että ottaa ihan tosissaan, että niin kuin, koska siellä sellainen niin kuin, no ne harjoitukset oli tehty kyllä ihan niin kuin ultrastressaaviksi ja niin kuin, ja oikein ylpeiltiin sillä, miten niin kuin kovana ne harjoitukset siellä pidettiin. Tällaiset olisi niin kuin sellaiset, että ne realiteetit siihen ulkomailla harjoitteluun mun mielestä tosiaan ei ole mikään niin kuin kaiken kattava kokemus. Miten siinä sitten niin kuin vähän olisi sellainen selviytymisopas siihen. Mutta nyt niin kuin siltikin tämä niin kuin ei tarkoita sitä, jos mulla on yksi hyvä osa-alue, tai niin kuin, että joo, no, heti pitää lähteä sinne ulkomaille. Että jos mä niin kuin jonkun tällaisen niin kuin, laskelman tai esimerkin vaikka otan, että tämä Pera 20 on nyt säästänyt ne kesätyörahansa ja on niin kuin budjetoinut vaikka 2000 euroa Amerikan leiritykseen. Se saa sillä vaikka 3-4 viikon leirin siellä Amerikassa. Eka viikko aikaeron rasitusta, loppuviikosta pääsee jo vähän jumppaamaan. Toinen viikko vedetään sitä kovaa jumppaa, alkaa mennä jo ihan tukkoon, tulee joku pikku vamma siinä toka viikon lopusta tai pientä flunssaa, kolmas viikko menee siinä ja sitten neljännen viikon alkuun toivotaan siitä ja pari hyvää treeniä siihen saadaankin ja sitten tullaan takaisin kotiin. Jos se on suurin piirtein käytännössä tollainen se niin kuin kuukauden Amerikan leiri, verrattuna sitten siihen Jani Petteri 20, kenellä on kans noin 2000 euroa säästössä, ja se päättää sijoittaa silleen, että mulla on oman seuran ohjattuja harjoituksia vaikka 4-5 kertaa viikossa. Eli siellä on niin kuin valmentaja paikalla, mä menen sinne tekemään tekniikkaa, se valmentaja katsoo
mun tekniikan perään. Se on sellaista hyvää kontrolloitua harjoittelua 4 tai 5 kertaa viikossa. No, mä jaan sen 2000 euroa vaikka, mikäs nyt olisi helppo lasku, että mäkin osaan, 200 euroa viikossa ja vaikka 50 kertaa yksityisopetusta, niin se saisi 4 tunnin harjoitusta viikossa yksityisopetusta vaikka joltain supervalmentajalta, että vaikka joku Pietiläisen Janne tai Tulirinnan Janne, niin 4 tuntia viikossa vaan sille yhdelle ihmiselle yksityisopetusta. Se, eli plus sitten ne 5 seuran harjoitusta, missä se voi sitten niin kuin tehdä sekä tekniikkaa sen valmentajan silmän alla, että sitten pääsee sparris kokeilemaan niitä tekniikoita, niin se 10 viikkoa pystyisi jauhaa sellaista, että ne 5 seuran harjoitusta plus ne 4 no tämän laskun mukaan, niin 4 yksityisvalmennusta, niin kumpikohan olisi sitten parempi, se 3-4 viikkoisia Amerikassa runtanut kaveri vai tämä, ketä on 10 viikon ajan harjoitellut, mitä tästä tulee, 9 lajiharjoitusta viikossa ja sitten se yksi ylläpitävä punttiharjoitus viikossa, niin tämä olisi se, miten mä niinku itse sijoittaisin nämä rahat, mutta niin kyllähän sen toisaalta ymmärtää, että niin kuin siinä ulkomaan matkustuksessa on myös paljon muutakin kuin vaan tällaista niin kuin matematiikkaa ja hyötyajattelua, että onhan se niin kuin elämän kokemus ja niin kuin tapa uusia ihmisiä ja seuraavassa vlogissa voidaan sitten niin kuin enemmän niin kuin voin enemmän kertoa niitä sotatarinoita niistä leireiltä, että nyt oli tällainen niin kuin yksi näkemys ulkomailla harjoitteluun ja jotain sen niin kuin realiteetteja, mitä siinä on ja mitä kannattaa ajatella sen parikymppisen nuoren, ketä niin kuin miettii vaikka mikä olisi seuraava askel omalla vapauttelijana kehittymisen tiellä, että olisiko se Amerikan leiri vai olisiko se ne Tulirinnan ja ne yksityistunnit, että sellaisia aatoksia tällä kertaa.